niin nyt mä papaa vien tänne pullaa kahville, kuulemma. Minä tarjoan, minä oon niin reilulla päällä, että minä vien tänne saatana pullaa kahville. Niin, minä tarjoan muillekin kyllä täällä, tulukaa käymään halapahallisen. Joo, minä olen erittäin kiitollinen ja nyt joskus voisi kehuakin tuota johtaja. Se on hirveän mukava mies korjaan nukkuissa ja sitten vaan nyt loppuviikko lähestymässäkin taas, että kun tilipäivä ja muut lähestyy ja perjantai, niin pitää vähän mielistellä sitä, että se tietäisi miksi minä mielistelen. Vappa on tänään, niin se, en vitti tyhän kyllä ihan julkisesti sanoa, mitä se on taas koheltanut, mutta on koheltanut tänään ja se on lapionut ainakin tunnin perke. Ei ole lapionut ja pappa senkin homma osaa saatana. Ei leivetty, ei mennä tulla taas mitään tästä päivästä. Tulee, ilta tulee tästäkin päivästä, ei tässä ole sen kummempaa Samputti. Tuossakin on ollut hyvä parkkipaikka tuohon laitaan. Mennä. Ei täällä, kun nämä huolestaan parkkut päälle. Onko ollut merimiespihiveä muuta, kun euroa kalliimpi on, niin ei Samputti pihiveli ostanut tuota se hernevelliä. Minä olen tarjonnut sen tuollaiset hirviät jälkiruuat. Tämä on kuule tienattu moneen kertaan, ei sen puoleen. Niin, ei sen tuolla puoleen. On niin hyvä palakka. Katsoppa niin. Niin sulla on hyvä palakka. Tarjoushaukka. Mitä me ostet? Tarjoushaukka kahvia. Kahvit. Lainankalle mulle rahaa. Voin. Voit lainaa. Eikö sä voit ostaa? Voit mulle. Hei, lainaa mulle vähän. Montako sattaa? No, vittu, sulla on kortti. Tuli tuhansia maksoon tileen. On sulla korttia. Mitä korttia? Ajokortti. Osta kunhan mulle kaksi pakettia kahvia, mä annan vitosen, kun sä et kummikään satana juo tarjouskahveja. Minä kyllä juon. Otetaan vaan kahvia. On kyllä polosella sitä vitosta. Häh? On kyllä polonen sitä vitosta. En mä tiedä, tuota. Vittu, kun hävettää kassalla, kun jää saatana navasta. On meillä johtaja, saatana. Ei vittu, se on juhlamokka muuten. No 389 paketti. No niin, lähetä katsomaan. Mihin kattelee? No kassalla. Enkä hakemaan halapahallisia, kato sulla on lohi halapa, niin... Ei oo halapahallisia lohia. Pappakin kävi sitä lohti, kun se on kyllä niitä mutalohia, joka on kesän lammesta, niin... Se ei saatana. Kato, Jussi poka ajelee Valmetilla siellä saatana. Herkele, nosta hakee. Ei se kuule, eihän se Sofia toki on Jussi nää mitään. Ennen kukka haluaa nostaa sulle kättä. Mulleko? Ei, kun ne haluaa tulla näin kaulaan kapsahtaa yleensä saatana. Niin on miehet. Minulla nousee kädet vielä itsellä. Mulle ei tarvitse kenenkään tulla nostaa mun kättä. Ne nousee vihdiin. Mihin ne on? Niin kuin sulla. Voitapa nyt olla taas kunnolla ja sillä. Punaisekin pallaa. Loppuviikko lähestyy, kun nää kerut. Alas nuo punaiset palotti hirviän pitkään työtä. Jääkö sä Leonortti ennen muuta yhteen? Ei jäänyt, kun mä annan hullun vasen pois, on minä se muuta, niin minä peselen varpaata lopulle ja katelen lavuoreen. Minä kun en avunaisia pulloja sattuu. Sitä meni? Ja, ei sitä mennyt muuta. Eihän minä muista monta, kun minä en ruusen laske, kun sitä on vaan tarpeeksi. Mun kun ei tarvitse laskea, kun mä tiedän, että saa aina perjantana tulee lissä, niin ei mun tarvitse huolehtia. Ei, se kuuluu taas etuviisettä. Meillä on tili alakos. Kylläkään ne pitää meillä olla sen, mutta taas sitten voisit ostaa semmoisen ison lahjakortin, mulle muutaman 1000 € lahjakortin sieltä, niin mä voisin sitten kuntarttia sanoa, että mä saisin itse hakea, kun annan sen lahjakortin. Ja siinä on ideaa, kun ne sammutte semmoisen lahjakortin, että oot sinä, nää kehu sulla taas loppuviikon pohtia niin kovasti, että oot sinä, nää oot hyvä jätkä aina silloin, kun ne on työmaalla ja sitten kun on nukut, niin on hirveän hyvä jätkä. Joo, aivan ihan. Kattakaa, kun nuoret aina värkkää puhelinta. Tuokin settää se on kaikki ajat, mitä sillä on.